Jes, sä siis haluat saada teidän työpaikan henkilöstöliikunnasta enemmän irti. Et tyydy minimiin, vaan haluat rahalle vastinetta. Nyt sä oot oikeassa videossa. Mitä tahansa sä haluat kehittää, niin ainut vaihtoehto on mitata sitä. Ja sen perusteella sitten muuttaa toimintaa. Mutta mitä me sitten halutaan henkilöstöliikunnasta mitata? No esimerkiksi vaikka sitä, kuinka paljon henkilöstö käyttää erilaisia työpaikan liikuntaetuja, kuten salikorttia. Tai sitä, miten hyväksi he edut kokee. Tai sitten me voidaan mitata, miten sairauspoissaolojen määrä muuttuu tai miten hyvin porukka pysyy samassa työpaikassa. Määrittäkää siis ensin, mitkä asiat on teille tärkeitä ja mitä haluatte parantaa. Sitten miettikää, miten just näitä asioita voi teillä mitata. Jos vaikka teette henkilöstökyselyjä, niin ujuttakaa mukaan muutama kysymys, kuten kuinka paljon käytät liikuntaetuja? Ja minkälaiset työnantajan tarjoamat mahdollisuudet saisivat sinut lisäämään liikkumista? Jes, näin saatte helposti arvokasta tietoa. Mittaamisen lisäksi pitää vielä varmistua, että pomoporraskin on sitoutunut tähän hommaan. Muistaako ne puhua liikkumisesta ja hyvinvoinnista esimerkiksi rekrytoinneissa, henkilöstöpalavereissa ja kehityskeskusteluissa? Ja muistaako ne muistuttaa kokouksissa, että ei tarvii istua takamuspuuduksissa, vaan liikkuminen on enemmän kuin suotavaa? Tässä oli konkreettisia asioita, joita voitte ensin mitata ja sitten seurata ja kehittää. Ja lisäksi muutama muistutus, että pomoillakin on homma hallussa. Mittaa, pyydä palautetta, muuta toimintaa. Ja sitten sama uudelleen. Se on tekemistä vaille valmis.